Päivää, hyvää Halloweenia. Tänään on maanantai, tänään on Halloween. Mä tiedän, on pitkä aika siitä, kun mä viimeksi tein video, melkein 2 viikkoa, ja sekin oli vain ilmoitusvideo siitä, että mä oon lomalla. Puhutaan nyt totta. Mä en oo kerennyt, mä en oo jaksanut, ja mulla ei oo ollut motivaatiota tähän YouTubeen nyt enää sen loman jälkeen, ja tätä mä pelkäsin siitä, kun mä menin sinne lomalle. Niin mä en nyt tiedä, kestääkö, kun mä meinaan pitää nyt siis taukoa YouTubesta. Mä en tiedä, tuleeko se kestämään joulukuun alkuun, vai teinkö mä videon YouTubeen jo aikaisemmin. Mut anyway, niin mä pidän tän loman semmosena, että mä en nyt stressaa vaan sitä, että milloin mä saan videon tehtyä. Mua harmittaa pitää tää tauko sen takia, koska oli niin hyvä putki ja niin paljon niinku uusia katsojia yhtäkkiä vaan pullahti kanavalle just ennen sitä lomaa. Eikä mulla tässä muuta. Kiitos kun katsoitte videon. Se oli hyvä täällä näin videossa. Moro!